Se on semmonen homma, että tänään on statointipäivä. Mä oon luonnollisesti myöhässä. Tatuoja on varmaan ihan hermona tuolla, koska olisi pitänyt vartti sitten olla paikan päällä, mutta ei kai se ole niin justiinsa. Tänään, mitä me tehdään mulle, niin se selviää myöhemmin tällä videolla, koska jos mä nyt kerron se teille, te ette katso tämän videon loppuun. Joten teidän täytyy katsoa tämän videon loppuun, jotta te näette, kuinka uskomattoman hieno kuva mulle tulee. Tai kaksi itse asiassa. Nyt me löydetään oikea ovi. Siinä mestari itse teossa. Kauan sä oot tehnyt nyt tatuointeja kaiken kaikkiaan? Milloin sä aloitit tämän projektin? Mä aloitin vähän ennen kuin mä lähdin Intiin, eli viime vuoden tammikuussa, mutta sit Intis mä en kyllä kerennyt oikein duunaa mitään. Eikö sä oot aika vähän aikaa tehnyt ja sä oot tosi hyvä. Miten sä sit oot tullut noin taitavaksi? Oot sä osannut piirtää aina vai mistä sä... Ton ansiosta. Eikä Tai on sun master. Ja sä oot apprentice. Kyllä. Eikä sä oot vaan niinku kiinnostus lähtenyt tatuoimaan ja sit se vaan tuli luonnostaan sulle. No itse asiassa se alkoi siitä, että mä ite otin tatskoa, niin sit lähti siihen, että ite kokeilin tai mä kävin ottaa yhtä kuvaa tähän, kun otin sleeveen, niin kysyin sieltä mun artistilta, että miten voi aloittaa niinku tatskaamisen. Se sanoi vaan, että tuu käymään tässä, niin saat duunaa omaa reiteen kuvaan. Niin. Jaa. Siitä se sit lähti. Et sit sä oot pientä omaa jalkaa ja... Sit se lähti käsistä. Jaa. Ihan niinku kirjaimellisesti. Ja mä ostin tossa muovipussillisen herkkuja, mä voin näyttää teille. Mulla on. Otin jääkaapista kokista vähän se. Sitten mulla on domino keksejä, super domino, ekstra paljon täytettä. Ja sillä on pähkinöitä. Protskupatukka, tää on mun lemppari, protskupatukka ja sitten geisha. Enkä mä näillä jaksa tän päivän makoilla. Vähän sokeria, rasvaa sekaisin, niin hyvä tulee. Tulee ainakin pyöreäksi. No niin, nyt on kuvat valmiita. Elikkä tehtiin Timon ja Bumba. Ja tää on pientä tarinaa, jos haluatte kuulla, mikä tää tatuointijutun idea on. Niin siinä on vähän niinku mun kaksi persoonallisuutta. Elikkä on se bodausahmo, elikkä Bumba. Ja siinä Bumbassa lukee Pump is the cure. Niinku miten se vähän niinku onkin. Elikkä kun sä menet salille, sä reenaat, sä hyvän pumpin, niin kyllä se vaan tuntuu niin euforiselta, että se parantaa pienet murheet. Ja sitten on se puoli meikäläisestä, se chillaaja puoli, eli se, joka tykkää nauttia elämästä,
ottaa rennosti, pitää vaan hauskaa. Eli semmonen rento meikäläinen, jonka mun läheiset ystävät varmasti tietää, joten meikäläisen kaksi persoonaa tatuotiin hauskassa lapsuuden muusta muodossa. Ja kuka olisi ollut parempi tekijä kuin itse Karpo. Karpon yhteystiedot tulee tähän näin. Elikkä jos haluatte erittäin pätevän tatuojan. Hit me up. Joo, Karpulla on hinnastukin kohillaan, elikkä ei ole mitään ryöstöhintaa todellakaan, vaan erittäin asiallinen hinta. Ja tulkaa Porvoossa käymään, tulkaa tatuoitavaksi ja nauttikaa elämästä.